Kannuksen lukion eläinlääkislinja on tarkoitettu opiskelijoille, jotka on kiinnostunut eläimistä ja luonnontieteistä. Linja antaa valmiuksia erityisesti eläinlääketieteen opinnoista haaveileville. Eläinlääkislinjalle mä tulin sen takia, kun mulla on omat haaveet eläinlääkärin ammatissa. Täällä on tuntunut ihan superhyvältä ja tuntuu ihan omalta paikalta. Normin lukiosta erosi just siten, että pääsee tällä ihan konkreettisesti tekemään näitä asioita eläinten kanssa ja pääsee tutustumaan just enemmän eläinlääkärin ammattiin. Eri eläimien kanssa ollaan tekemisissä, kun on lampaista, lehmiä, koiria, marsuja ja kilpikonia. Tästä oikeasti saa jo semmoisen kuvan, että olisiko itse oikeasti itsestään eläinlääkärissä, just kun näkee tätä klinikkahommaa ja voi herätä enemmän kiinnostuksen kohteitakin. Siistintä varmaan on ollut semmoinen yhteisöllisyys tuolla lukiossa ja just se, että kun on tullut niin kaukaa, niin heti ekasta päivästä lähtien on tuntenut itsensä tervetulleeksi. Saa semmoista rentoutta lukio-opintojen ohelle, kun ei täällä ole mitään kokeita tai mitään semmoisia testejä, joihin tarvitsisi päntätä, mutta täällä saa vaan olla ja oppia. No niille, jotka harkitsee tänne hakemista, niin kannattaa hakea. Ei ole kaduttanut hetkeä.